No niin, nyt tämä maski on ollut 15 minuuttia, niin se on tuommoinen tosi kiiltävä tämmöinen tuubi, joka poistaa kaikki epäpuhtaudet. Niin tämä voi irrottaa, se on noin kiiltävä, se kerää kaiken tämä maski näihin. Tämmöinen ohut kalvo, jota irrotetaan sitten tälle ihon päältä pois. Noin. Ja sitten tuosta poskipäistä ja sitten se irrotetaan tuosta joka puolelta. Ja täältä ohi multa se lähtee niin kalvo. Sitten se pikkuhiljaa irtoaa tuosta ja siinä on joku vitamiini, joka ihoa hoitaa. Se voi, sitten kun tämä on niin ohut tässä otsalla, niin se voi vedellä pessää pois. Tässäkin on vielä semmoinen kasvonaamio. Kalvo. Se pitää vedellä vaan pestä.